Se lähti 3 kertaa Oulussa ja 2 oli oikein hyvä ja 3 oli vähän jäykempi. Ja se meni Oulussa vielä kovempaa kuin täällä. 18.27. Ja alle 2.3, 3.50. Millaista se rata? Se oli hyvä, kun kato, se oli märkä kanssa kuin mikä pystyt. Ei tarvitse katsella yhtään. Sen kun vaan niinku tehtiin se kovaksi siellä. Tämä laitu tää on nyt, tämmönen kunnosaa. Ja sitten ei tuu monttuja noista. Ja ennen sitten tämä numero 1 on sen verran nopeampi ja niitä näyttääkin radallakin olevan. Eli ensimmäisenä siellä numero 1 Harani Dania de la Bellondière. Joo, se rupee nyt se toinenkin antura olemaan ihan priima. Nyt sillä voi mennä jo tuohon Sepenillekin, eikä se ole näin. Näin maalittaa numero 1 Harani Dania de la Bellondière ja näin maalittaa numero 2 Elegantin. Vähän niin kuin jolkottaa täällä. Voisin kuvitella, että koska kun ajattelee, että se on harvinaisen puolella. No niin. Ei ole tavallaan sitä, että treenata sen takia, että pärjäisi.